Taas on mennyt hetki edellistä normaalin ostosreissusta, joten tehdään esittelyvideo. Mä otin meille tällaista Mountain Devin jotain tällaista supernovaa, koska mä haluan testaa näistä tehdä jäähilejuomaa. Sitten täällä on jotain tällaista Meena Tropical, myöskin tämmönen limppari, niin mä ajattelin nääkin laittaa slashiksi. Ja sitten Meenan mango myöskin. Onko sulle nämä juomat ollenkaan tuttuja? Koska siis mä en ole maistanut näitä ollenkaan, enkä mä aiemmin kuullut edes tästä Meenasta. Joten mä ootan, että pääsee testaamaan noita. Sitten mä otin näitä 3 eri makutaatelia. Koska siis me pelataan joka ilta lasten kanssa semmonen Uno-mestaruus. Eli se voittaa sen päivän mestaruuden, joka saa ekana 3 voittoa. Niin meillä on monesti siinä just jotain tällaisia naposteltavia tai muita niin kuin viikonloppuisin, niin nyt varsinkin kun on kesälomaa, niin sit voi syödä vähän tällaisia, että ei ole aina niin terveellisiä välttämättä. Ja sit mä löysin tällaisia kuivattuja hedelmiä, eli mango ja ananas. Tykkäätkö sä kuivatuista hedelmistä tai noista taateleista? Mä oon jotenkin nyt vasta ihastunut näihin enemmän, että ne ei ole aiemmin ollut niin lemppareita. Ja hei, jos et ole tilannut vielä mun kanavaa, niin muista tilata se nyt ja muista laittaa peukkua, jos tykkäsit tästä videosta. Moikka!